Morjens. Nyt kun on päästy lunssasta eroon, on ruvettu tekemään pakoputkea. Miten näkyykö sitä? Tähän tulee tällainen hapetussysteemi. Tosta se putki sitten tulee. Menee. Tossa se vähän laajenee. Nyt menee vähän ehkä pimeäksi tää kuva. Mitä tää on jo? Toi hitsataan huomenna, se tulee tohon asentoon. Ja sille pitää tehdä tohon sellainen kiinnike vielä, tukikiinnike. Tossa mulla oli erilaisia kurveja, kun mä tänään niitä vääntelin, niin... Sitten mä päädyin tähän. Tää nyt on suunnilleen ton rungon suuntainen. Ja aika korkealle nousee kuitenkin. Noilla toisilla jollain olisi mennyt jo vittu ihan näinkin ja... Tää nyt oli kuitenkin tuntu parhaimmalta. Tää tulee sellainen venttiilikoppa. Mä rupesin sitä tänään vähän maalaamaankin. Yritin, mutta sit mä huomasin, että vittu sieltä tulee tosta silikoni rupee, että... Tätä ei ole tarpeeksi hyvin putsattu, mun täytyy korjaamalla tää huomenna. Putsata hyvin tota noin silikoninpesuaineella ja silleen, että mä saan siihen väriä pintaan. Tällainen venttiilikoppa. Missä on tota noin tällainen yksisuuntaventtiili. Eli se imee aina tota noin pakokaasujen sekaan tota happea. Ja kun on nämä mun rajut nokka-akselit, niin se on niin suuri overlappi. Eli yhtäaikainen aukioloaika, eli sinne menee vähän raakana bensaa pakoputkeen. Et se ei tarvi kuin happea, niin sieltä tulee putken päästä sitten makeet liaskat aina kun löysää kaasua. Mitäs mun pitikään siitä sitten niin? Mutta jos on noin tosia. Toi tulee tohon tomme tänään. Tai tein ton pakoputken. Se pitää huomenna vaan liittää toi äänenvaimentaja ja siihen ja saada siihen sitten maalit pintaan. Niin. Tää on juut tässä, tää on tälle irti, mut se on merkattu tohon noin. Se tulee tohon asentoon ja sitten putki tulee tosta noin. Niin. Tossa on muuten taunun paketti. Huomenna lähtee postiin. Siellä on se sun kantesi, sydämet ja kaikki. Mitäs tarvit? Pääst rälläämään. Minä en vielä rupea ajelemaan näin kylvillä keleillä. Perhana, kun mulla on jotain järkevääkin oikein mielessä, mutta... Taisikin olla ihan turha asia. Ja huomenna mennään korjaamolle tekemään toi putki loppuun. Hitsaan. Maalataan. Venttiilikopat täytyy tehdä jotain, että niissä maali pysyy. Niin se jotain vittu ruoskittu ehkä silikooni. Niin se on tosta, tulee tosta rumaa silikooni rupea. Täytyy putsata tää uusiksi hyvin. Ja... Tällaisella... Hapetin systeemillä ja näin rajuilla nokka-akselilla, niin saadaan näyttävät liaskat putkesta. Ja mukavat sellaiset, aina sellaiset pamaukset ja jysäykset, kun lyö kaasun kiinni, niin... Mutta... Ei mitään. Joku kysyi kerran, että mitä radiokanavaa mä aina kuuntelen, niin se on muuten Radio Suomi Pop. Sieltä tulee hyvää kotimaista musiikkia koko ajan. Ei tässä muuta. Mä rupeen kattelee telkkaria. Tehkää ne mitä teette. Niin totta noin. Ehkä huomenna jotain uutta. Mutta katsellaan. Nähdään. Se on morjens.